toinen Olli Ahonen. Tunnustelevien alkuminuuttien jälkeen ajassa 9.49 Ahonen veivasi uransa kolmannen SM-liigan maalin. Pääosin lähinnä unettavassa toisessa erässä Lukko tasoitti. Leonid Tambiev antoi palaa ja maalinsa sulavailla virikkeitä seisoskellut Jan Lundell antautui. IFK sai pian mahdollisuuden vastata 5-4 vastaan, mutta viime kaudella liigan tehokkainta ylivoimaa pelanneet isot punaiset eivät löytäneet oikeaa säveltä. Niinpä IFK on toinenkin maali tuli väkevästä yksilösuorituksesta. Tom Laaksonen pelasi tilanteen loppuun asti ja löi Sinuhe Wallinheimon loistopelastuksen jälkeen 2-1 osuman. Kolmanteen erään iski salamaaluun Toni Sihvonen. Erä ehti vanhentua vain 27 sekuntia ennen isäntien kolmatta maalia. Lukko oli vielä päässyt taisteluun mukaan, mutta tämä maali hylättiin korkealla mailalta tehtynä. Vain hetkeä myöhemmin Jarkko Ruutu viimeisteli 4-1 ja peli oli sillä selvä. Kamppailu vanhentessa lämmennyt Mika Nieminen saalisti tilanteesta syöttöpisteen. IFK nappasi avauspisteensä lopulta 5-1 numeroin Brian Rafalskin maalattua vielä ylivoimalla. Kaukalan tehomies oli kuitenkin tänään Tom Laaksonen. Loistit silloin, kun muu joukkue pelasi aika tahmeasti. No, hyvä näin välillä. Miten tuo muu joukkue syttyy sitten vasta kolmannessa erässä? No, siitä en tiedä, mutta hyvä, että syttyy. Eli Kämäläinen ennen kauden alkua umoltiin, että Lukko...